Asmut is ready. Fire in the hole! Oh, oh, sillä on ulti! Oho. Mä vaan mettiin liikkeestä. Oho. Joo, mä oon vieläkin tässä screenissä. Mitä? Oikeasti? Joo. Pitää varmaan restartaa. Se varmaan katkesi netti hetkeksi tai jotain. No sä teet sen nopeessa heti vielä toisella tokalla roundilla. Paska kävi. Kun netti ripi. Koska muuten täällä spawnaa seuraava roundi, jos sä... Toustina pahas, kun tää pelin rääni päättyy. Oho. No. Täällä ollaan. Jaho. Welcome back. Roastina. Roastina. Mua uuden. Ja mä oon laitunut Pokemon. Toustina ja sitten Roastina. Tend to dust. Healing. Reloading. Grenade. No mitä vittu, meillä oli molemmilla, kaikilla oli spike animaatio päällä, mutta se spätti sinne. Mulla reisillä oli molemmat pois. Tunne tuli kaikki mun päälle. Neljä ukkoa sieltä. Pyörittiin. One enemy remaining. Tai 16 damasia. Just give me a moment. Just give me a moment. Last round in the half. Aha. When Reina gets started, it's hard to stop her. I'd like to avoid that, please. Miksi? Onks täällä vaikka on Akred Orbi? Mitä sit saa? Saako vitu klassiki? Golden Gunni. Oh, Toustina! Tulee sit sieltä meidän Sharti. Vittu mä sain heti ekalla roundilla tuon Ressin, mä pääsikin käyttää. B. Oho, vittu! Joo, se ei ole suunnas. Ei ole ainakin jättiä, joudu. Onks nää alla? Täällä. Täällä. Mä olin saada tappaa.
Mä yritin mennä, mä yritin ottaa valliin, mut vittu se ampui mua. Siinä meni meidän perfect record. Mitä tuosta ei näin kuollut äsken? Kuoli. No silloin niille nolla deathia silti. No niin, nolla kuolemaa. Mitä vittu? Eikö tota lasketa tota pommikuolemaa kolmaksi? Toustiina kusettaa ihan vitusti. Mä ajattelin Crippling the Gainille. Ei sitä varmasti lasketa. Kuoleminen ei ole kuolemista. Jabba-dabba. Eliminate. Vittu! Se ampui mua päähän. Hän kertoo hullut flikit. Se ampuu ja sit sen jälkeen flikkaa tolle. Se asu siihen. Reloading. 30 seconds left. Sit tuli sieltä takapäin. Se on se tuonnissa. Ei juuri juoksi sitten. Taru. Ei puuko Taru se? No okei, okay, toikin on hyvä. Hyvää työtä, Ruusu. Mä haluan, että se kuolee varmasti. Sä puukot tästä. Sä teet tupledamaakin mun mielestä, jos sä puukot takaa tappaa yhdestä. No, you never know, mitä mä teen. No se on kyllä totta. Osun sitä ihankin jalkaa vahingossa puukolla. Ei voi tietää. Mä en tiedä, voiko se vois puukon jalkaa. Kras oli ihan vitun kaukaa. Ja silleen niinku sä osoitat sen kyykyssä. Mä ehkä voisin. Okei. Okay.